No niin, moi. Nyt mä aloittiin tällaisen GTA Let's Playn tästä. Niin, mä tein tällaisen sarjan, joka kun aina yksi mission eli tehtävä tässä yhdessä sarjassa tai videossa. Niin ootappa. Joo, eli ja tästä hyppäsin. Elikkä pitää mennä tonne CJ:n paikkaan nytten. Ottakaapa. Siis mä katon äkkiä. Tai mä kauhan äkkiä niistopaperia. Eikä sitä kavaa ottakaa. Tää eka Let's Play vähän menee tälleen huonosti, mutta kun ei vielä kunnolla testiä mitä tehdä ja tai silleen niinku, että niin. Mutta älkää välittäkö. Antaa sen nyt olla sen niistopaperin ja nyt mennään. Eli mä en nyt muista mistä tää pyöräili lujempaa, mutta olikohan se tästä? Tästä. Ei ollut. Eli mennään nyt täältä näin pois ja sitten tosiaan mä oon vähän sairaana tässä nytten, niin ja tosiaan tää on sitten 9 vuotta vanha peli, mä niin halusin tehdä tästä kun tää niin At least it was before I fucked everything up. Elikkä niin mennään nyt tähän missioon, niin Big Smoke. Mä pahoittelen, että tässä ei kuulu näitä ääniä, kun tulee näitä videoita, joten mä skippaan nämä tosiaan. Noniin. Niin veestä kun näpyttelen, niin se menee nopeampaa. Oho. Mikä tuo on? LCTR. En kyllä älyä mikä näppäin se on. Oi. Nyt meni vähän huonosti. Mä en oo tottunut vielä tietskalla pelaamaan paljon. Sweet Home. Jos mä muistan oikein, niin siinä Vipasa-kentässä pitää siis niin koittaa ampua tuo Big Smoke. Niin tuo... Kuka tuo nyt oli? Nyt tässä kuuluu jotkut äänet, mutta ei kuulu kun nää puhuu. Että se on kyllä harmi. Mä kyllä koitan sen säätää sitten, kun mä lopetan tän videon ja nyt kun mä näpyttelen tätä V:tä, se on vähän hankala näpyttää tätä kunnolla, niin anteeksi kun mä törmäilen. Tää V:tä pitäisi näpyttää niin lujaa. Mä en ymmärrä miksi. Tosi lujaa. Tää on hankalaa. Elikkä näistä alas. Me saatinkin toki, niin tämähän näyttää tutulta.
Mä oon monta kertaa käynyt tossa, kun tossa on nuo skeittiparkit, niin siinä tossa käynyt. Niin. Kun mä oon pelannut tällä Xboxilla tätä. Ui. Niin tuo vissiin se Big Smoke. Joo, tuo se, joka oli mun takana. Ja nyt se on mun vieressä. Ja se pitää vissiin vikaassa kentässä tappaa. Näitä on 100 kenttää, joten... Ai. Nyt meni pieleen, nyt meni. Nyt refleksi. Jes, me päästiin tänne. Noniin, me päästy. I got with them motherfuckers though. Sold them niggas who's gangsta. Ride a nigga. Noniin. Tässä on sitten siis mun uusi koti. Että... Niin. Tää jakso nyt on tässä. Mä teen nyt heti putkeen seukin jakson, että mä laitan nää kummat erikseen YouTubeen. Niin se olisi sitten heippa ja ensi kerralla sitten nähdään. Moro!